Ja kuten tulette tämän päivän aikana Virtanen joutuu hakemaan sieltä uusia lähestymiskuvia koko ajan. Valtiolla eikä ja myöskin Temeko Hämeenlinnalainen terästoimittaja. Ja kuten huomaatte tuolta äsken vähän poikkeavaa reittiä todellakin tällä protoluokan autolla kuin tuolla harrasta standard-luokan Chevrolet Blazerilla vaikeampiin paikkoihin mennään näillä erikoisemman näköisillä putkihässäköillä. Ja kuten etujousistakin näkyy, niin joustomatkoja noissa autossa kyllä riittää. Siellä on jo ehditty spekuloimaan tuossa suomalainen Haavisto-tiimissä, että mikä mahtaa olla mahdollinen keskeytyksen syy. Ainoa ilmoitettu syy on kuskin tuntulointi. Katsotaan mitenkä Haavisto tuota omaa protoautoaan eteenpäin luotsaa. Mallikkaasti ja maltilla tällä hetkellä Haavisto suomalainen reitillä etenee. Ja vielä siellä ei varmasti kun Haavisto suomalainen tiimillä myöskään ole minkäänlaisia virhepisteitä plakkarissa. Sen verran mallikkaasti on tuo tiimi ehtinyt tällä hetkellä kakkospätkällä edetä. Ja nyt siellä tällä hetkellä hieman on vaikeuksia Haavistolla tuolla protoautollaan, niin jää pikkaisen pahasta kantamaan. Joka kulmassa renkaat tulevat tyhjään, mutta katsotaan jos siellä renkaiden on vähän sen kulmia muuttamalla, että saadaan tuota etenemistä edistettyä jollakin tavalla. Ei ainakaan eteenpäin mennään, no joutuu ottamaan Haaviston pienen häkin ja ottamaan uuden lähestymiskulman tuohon samaiseen kohtaan. Ja näin siellä Haavisto suomalainen tiimi tuolla Provolaan. Pääsee tuosta paikasta ohitse, mutta sieltä pikkaisen virhepisteitä heille plakkariin tulee. Mutta edessä on noin 7-litrainen Chevrolet valmisteinen V8 moottori, joten pitäisi riittää.
siellä kyllä röpöttää siihen malliin, että kaikki hevoset ei kyllä ollut pallella. Pätkällä. Ja Suomisen Samuli tällä alalla katselee AP:n ajolinjoja, että kannattaako hänen kutsallaan lähteä yrittämään jatkamaan paikkoja. Kakkospätkällä annetaan näköjään kunnolla. Jeppi saa sellaista kyytiä, että voi olla odotettavissa, että tuo nätti Jeppi ja Brandveli vielä kaatuu tämän päivän aikana. Se on kokenut jo aikaisemminkin. Tyylikkäästi AP sinne sijoittaa kivien väliin tuota Mutteere. Vilppuriaan Ukela on jo pahan alla pari metriä tyhjää tilaa sieltä, koettikin kävellä Suomen tieliikenneksen hienosti alkon alta. Ja aivan kohta varmaan kun renkaan tippuu, niin kannattaa pieni nappi vielä annetaan kokeilemaan pompulla tuosta Mortin oikealta puolelta. Jos se on vahva, niin ei kysyä mitään. Tuo kerran vuosi. Ei näköjään ainakaan vielä taatua anneta ollenkaan, niin näkyy yritetään sijoittaa sieltä parempaan kulmaan. Niin juu. Eikä kysyä mitään. Joo. Röltä ei. Näkee sitä korvaa. Ja näin lähdetään jälleen kipeämään tuonne alueelle ylöspäin. Ja Samuli saa luksansa jäämään pikkasen jumiin, mutta sieltä takalla erilaisilla hydraulisilla lisävarusteilla lähtee hakemaan sitä riittävää pitoa, jotta tuo rata saadaan suoritettua loppuun asti. Ja näin hienosti Samuli jatkaa siellä ykköspätkällä. Ja näin Samuli kaataa ykköspätkin maaliin. Pitää lähteä katsomaan jotain muuta pätkää, että mitä muilla pätkillä tapahtuu. Yleisölle vielä tiedoksi teidän selkeiden takaa. Autot siirtyvät pätkältä toiselle, olkaa varovaisia. Katsokaa selkänne taakse ennen kuin lähdette kävelemään uralle. Ja jos teillä on pieniä lapsia mukana, katsotaan myöskin heidän perään, ettei saatu mitään ikäviä tilanteita. Me sanoin myös lämpöisen penkki.